Elintarvikealalla täytyy pitää huolta hygieniasta. Mehumaija. Voi perhana sun kanssa! Saadaan vähän uutta ilmettä tähänkin huushommiin. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Ismo, lopeta! Ettei yhtään häpeä. No en. Et voi olla tosissaan. Olli Hokkanen! Ei pysty, on niin hapokainen, että ei pysty. Siinä oli menoa ja meininkiä. Onko tässä mitään järkeä? Kokeks he juo kavereita? Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Kyllä. Ei oo tietoa. Kauhistuttava ajatus. Ehkäpä. Kyllä. Kas niin. Hieno kivarita varmaan on. Vain taivas on rajana. No ei kai. Sä olet mun isä. Mitäs? Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Sillalta alas.